homma lähti liikkeelle 2016. Mutta millaisia ajatuksin silloin tätä projektia lähdettiin kasaamaan ja miten se alku itse asiassa meni? Oh my god, siitä on kyllä siitä on niin pitkä aika, mutta niin ensinnäkin niin meidän musiikkihistoria on sellainen, että me ollaan niin 2006 vuodesta asti tehty yhdessä musiikkia, Royal Lips-bändiä, monen muun kokoonpano myötä, ja niin sitten kymmenisen vuotta sitten suunnilleen tavattiin Markus, me pestettiin samaa firmaa, ja siellä niin kuin meillä klikkasi tosi hyvin musaamaltu yhteen, vaikka hänellä oli niin kuin heavy-tausta ja mulla indie-rock-tausta, mutta niin ehkä se rupesi siinä vaiheessa kyteemään, että pitäisi jotain tehdä niin kuin yhdessä, ja suunnilleen se oli just sitten siinä 2016-17, kun Markus soitteli, että pitäisikö laittaa tämmöinen Twin Peaks-tyylinen yhtye pystyyn, ja meillä oli ainakaan itse asiassa ehdotettiin sitä ennen Markukselle, että no, mä en paljasta millainen prokki se oli, mutta meillä oli vähän hieman erilainen, paljon raskaampi idea. Joo, oli mielessä. Joo, ja siitä sitten Markus kyseli, että niin teillä oli joku bändin juttu, että pistettäisiin prokkista pystyyn, mutta sitten se niin kuin meni sinne Twin Peaks-suuntaan, Jule Kruise mainittiin ja taisi olla Lana Del Reytä ja Film Noirista puhuttiin ja tälleen, ja siitä se sitten lähti ja vähitellen niin kuin muodostui se oma soundi sitten siitä, että käytiin aika äkkiä käytiin kolmisten treenaamassa tai lähinnä jamiittelemassa. Ja niin Joo. Miten se sitten meni siitä sitten, kyseltiin Jaani Peuhua tuottajaksi. Niin, tai tekemään niin kuin meille demo. Niin, tekemään demo. Joo, että niin kuin minun niin kuin esidemoista sitten niin kuin vietiin niin kuin 4 biisiä vietiin Jaani Peuhun kanssa pidemmälle, ja niin sitten pistettiin, demo saatiin valmiiksi, pistettiin levyyhteydessä Vartille, ja ei mennyt varmaan kuin päivä, ellei peräti samana päivänä, tulikohan, en muista miten se meni, kuitenkin niin kuin hyvin äkkiä tuli tieto, että eiköhän ruveta tekemään levyä, ja kutakuinkin näin se lähti liikenteeseen. Ghost Love Chroniclessahan tuli tuossa viime vuoden lopulla, niin mitä kaikkea tässä sitten siinä 2016 ja 2022 välissä on tapahtunut, että se on kuitenkin aika pitkä aika. Se on pitkä aika. Todellakin. No, siinähän siis tapahtui vaikka mitä, että se on niin kuin vaikea edes niin kuin silleen jäsennöidä, että mikä tapahtui missäkin järjestyksessä ja millä tavalla, mutta koko siinä aikana sitä levyä kyllä tehtiin, mutta tietysti kun on päivätyöt, perheet ja mitäs kaikkea. Paljon oli meistä riippumattomia syitä, että studioaikataulut meni vähän pieleen ja niin edespäin. Ja, aikataulullisia ongelmia. Kyllä, ja meistä riippumattomia no sekä niin. Sitten meidän nuo päivätyöt. Ja. Kyllä, ja tietysti sekin oli, että meikäläinenhän oli ihan aloittelija, mitä tulee niin kuin musan tekemiseen tietokoneella, että mulla meni siinä harjoittelemisessa aika paljon aikaa, kun mä rupesin demoottelemaan noita biisejä ja niin kuin ylipäätään tuottaminen ja äänittäminen ja kaikki oli ihan täysin uutta, että mä en ollut oikeastaan tehnyt mitään muuta ennen tämä Hörsedota, kun tuottanut noin Royal Lipsin Serene Calmity, niin noin laulu raidat, että se oli niin kuin ainoa, mitä mä olin Tietskalla tehnyt ikinä. Että niin kuin lähdettiin aika alusta niin kuin liikenteeseen, ja siinä meni kyllä sitä aikaa sitten ihan mukavasti. Ja niin, ja sittenhän siinä vielä kävi sekin, että meidän niin kuin alun perin piti niin kuin biisin kirjoitusvastuu oli sille, että se oli niin kuin minulla ja Markus Laaksolla, mutta Markukselle tuli sitten toi folk metal kirja pestiä. Oli kuolemanlaakso kiireitä, niin sitten kaikki niin kuin menikin silleen, että minulla olikin sitten niin kuin 10 biisin kirjoittaminen edessä ja studio oli varattuna, niin siinä tuli aikamoinen kiirus, mutta saatiin kyllä kaikki onnistumaan sitten lopulta. Ja hyvin paljon jälkiäänityksiä tehtiin sitten kotistudiossa, että, että niin kuin ei, se hommahan paisui niin isoksi, että sitä ei niin kuin millään
niin kuin ollut mahdollista tehdä niin kuin siellä studiossa, mikä oli buukattu niin kuin 2 viikoksi. Et lähinnä me saatiin rummut tehtyä, sitten jotain lauluja tehtiin Kyllä ja tehtiin. kitaroita tehtiin jonkin verran, mutta kaikki loput tehtiin sitten jälkituotantona meidän Kyllä. omassa studiossa. Tässähän oli toi koronakin sitten välissä. Ja... No sekin vielä. Niin. Joo, miten tähän projektiin toi korona vaikutti, että joillakin bändeillähän on koronajäljiltä jo useamman albumillisen verran tavaraa, minkä päällä istutaan, mutta vaikuttiko tämä Her Shadowiin tämä aika jotenkin? No se siirti, meillä olisi pitänyt olla keikka jo silloin koronan aikana. Niin, se kyllä. tietysti lykkääntyi sitä myötä. Että Joo. Nyt ollaan muutamia keikkoja soitettu ja silloin just en muista nyt milloin, mutta korona-aika olisi pitänyt alkaa keikkailu jo aktiivisesti. Kyllä. Että se siirti sitten se korona sitä. Kyllä, kyllä se taisi ihan sitä levyjulkaisuakin siirtää, koska sitten taas vinyylipainossa kestää tosi paljon aikaa ja korona ei tainnut yhtään niin kuin auttaa tilanteeseen. Että siinä niin kuin varmaan vuoden verran niin kuin istuttiin valmiin levyyn päällä tavallaan, että ei ehkä ihan vuotta, mutta kuitenkin. Lähestulkoon. Niin lähestulkoon se oli jo niin kuin paljon aiemmin valmiin. Miten tällä hetkellä niin Her Shadow kirjoittaa uutta musiikkia? Mitenhän me tällä hetkellä kirjoitetaan? Ei me oikeastaan kirjoiteta tällä hetkellä uutta musiikkia, että me yritetään nyt kuumeisesti päästä keikoille. Kyllä. Mutta niin biisin kirjoittamisesta, niin siinä nyt aika paljon kyllä tuli jo niin kuin uutta matskua tuon 5 vuoden aikana, kun tehtiin tätä 10 biisin Ghost Love Chronicles, että niin melkein levyllinen on jo biisejä siis kasassa jo valmiiksi, että ja aiheita. Niin aika pitkällä on demotkin jo joistain biiseistä, että siinä mielessä hyvällä mallilla, mutta tällä hetkellä niin kuin ei ole nyt kuin mitään semmoista, että kirjoiteltaisiin biisejä, että yritetään nyt ihan oikeasti päästä promotoimaan tuota meidän debyyttialbumia. Ja... Etsimme keikkamyyjää. Kyllä, että niin, nämä pari keikkaa, mitä ollaan nyt tehty, niin se ollaan, että on itse myyty, niin olisi ihan kiva kyllä päästä kiertueelle, eli keikkamyyjää on hakuusessa. Kyllä. Nauhoitusten osalta mainitsitkin, että homma niin kuin paisui ja paisui koko ajan. Miten itse kuvailisitte niin kuin omin sanoin Her Shadowin musiikkiin? No sehän, meillähän on tämä oma musa-genre, millä me nimitetään, eli Dream Noir. Että sehän nyt juontaa juurensa tietysti Film Noir-leffoihin. Että hyvin niin kuin elokuvamaista unipoppiahan se on. Ja niin kuin Twin Peaks on siellä ehkä suurimpana DNA-pätkänä, että ilman niin kuin Lynchia, Frostin luomaa maailmaa, tätä bändiä ei siis varmastikaan olisi olemassa. Että tietysti Lana Del Rey ja Marilyn Monroe on tärkeitä Annalle. Kyllä. Ja mitähän muuta vielä. No Morricone on Badalamentti. Nämä kaikki kun yhdistää, niin sieltähän se meidän soundi tulee. Ja niin. Että niin yllättävän luonnollisesti me silloin jo alkuvaiheessa niin kuin löydettiin se oma soundi, vaikka kukaan meistä ei ollut niin kuin tehnyt tämmöistä musaa, että me ollaan niin kuin indie puolelta tehty niin kuin punkkia, indietä ja rockia ja Markus tehnyt metallia, tietysti meidän rumpali Toni myös Kuolemanlaaksosta tehnyt metallia lähestulkoon, niin tämä oli aikamoinen matka meille kaikille kyllä. Twin Peaks on niin suuri rakkaus kaikille, niin sieltähän se sitten lähti aika helposti se soundi kuitenkin. Niin. Keikoista vähän puhuttu, niin miten tällainen musiikki sitten, niin miten te siirrätte sen sitten live-tilanteeseen? Yllättävän hyvin se on Yllättävän hyvin siis, toimi. Kyllä. Henkilökohtaisesti pelkäsin tosi paljon, että tuleekohan siitä siis yhtään mitään, että niin... Soundit on niin suuria ja siellä on paljon jousia ja kaikkea, siis ne on tosi niin kuin massiivisia ne tuotannot siellä. Niin kuorotaustoja. Niin kuin, joo, isoja kuoroja ja kaikkea tämmöistä, mutta niin, aika paljonhan tässä on niin kuin pelattu tekniikan kanssa, mutta niin kuin panostettu siihen, että kuitenkin olisi mahdollisimman liveä.
että pakko on käyttää tietysti taustanauhoista niin kuin jotain jousia esiin tulee sieltä, mutta niin yllättävän hyvin me ollaan saatu sen niin kuin toimimaan kuitenkin, että meitähän se kuuden tyypin live-bändi ja ihan loistava porukka kasassa ja kyllä. Niin kuin ensimmäinen keikka meni ihan ok, mutta nyt tämä toinen, niin tämähän oli jo ihan loistava, että talo oli täynnä porukkaa ja tuntuu, että nyt pääsin niin kuin ainakin itse nauttimaan sit soittamisestakin, että ei ollut se tekniikkapuoli siinä niin kuin niin isossa roolissa Niin. enää, että meillä on ihan uutta soittaa jollain korvamonitoreillakin, että me on niin totuttu noihin punkkikaahauksiin, että niin todella hyviä. Mä luulen, että tämä tulee tästä paranemaan niin kuin paljon, kunhan vaan tässä vauhtiin päästään. Ja tämä on niin alussa vielä tämä live-hommakin meillä, mutta niin erittäin hyvin se on lähtenyt. Niin. Joo, iso bändi ja iso tuotanto, mutta miten kunnianhimoisia te olette tämän bändin kanssa? Onko te asettanut jotain tavoitteita tai haaveita? No, päätyy asti. Joo, siis todellakin, niin kyllähän ne ulkomaan niin keikat on se ykköstavoite, ja Jenkeistä varsinkin on ollut tosi suurta kiinnostusta, kuten myös Saksasta, niin Saksasta. Kyllähän sitä niin kuin olisi tarkoitus sinne päin lähteä sitten, että niin oletettiin, että Suomessa ei kiinnostu kukaan, mutta niin kuin varsinkin kriitikoiden osaltahan tämä on ollut ihan älytöntä. Niin että suitsutusta. Kyllä, melkoista suitsutusta, että jos Inferno Raati valitsee Unipop-albumin niin kuin vuoden kolmanneksi parhaammaksi levyksi, niin metalliksi. Ei niin kuin mitään järkeä, mutta niin, ihan mahtava. Mutta joo, siis ulkomaille vaan. Kyllä tavoitteet on niin kuin ihan niin kuin viedä mahdollisimman pitkälle ja mahdollisesti yritetään saada jo sitten niin kuin, no ei ehkä vielä tämän vuoden puolella, mutta ensi vuoden alkuun, jos saisi vaikka kakkosalbumin, niin silloin oltaisiin niin kuin suunnilleen meidän aikatauluissa. Kyllä. Toi oli kiva tuolta Saksasta, toi Sonic Seducer Magazine. Sinne tehtiin haastis ja se oli niinku tosi mukava, miten he innostui siitä niinku niin kovasti. Tosi iso juttu oli. Ja joo, Saksaan tuntuu kiva. Vähän tämmöinen gootahtava materiaali. Saksalaiset ehkä näkee sen sellaisena, niin sinne se tuntuu maistuvan kyllä hyvin. Että